Jaa, toi Ploppi tekee tommosen area damage spoiler jutun. Niin, eikä elä helvetissä tappele sitä vastaan. Emme mikä täällä on? Mikä täällä on? Täällä on niin paljon vihollisia joka paikassa. Vittu, täällä on paljon vihollisia! Ei 60, still alive. Ei, tästä tulee kyllä hieno video. Hieno pakeneminen. Ei mä kuolen! Mene hyvä! Ei mä kuolen! Vittu! Eli etsitään se kauppias jostain. Me etsittiin tossa 4 tuntia ja ei löytynyt mitään. Jos se nyt löytys. Mä pääsen eteenpäin, kun tää tuuli on vastaan nyt. Me tästä päästään eteenpäin. Oh-oh. Oho, tapoi traukari vielä iskulla. Nois. How is this possible? Onks noin samalla puolella noin luurangot ja noin liitset? Ei kai. Käy syökö mun venettä. Ei oo, ei oo. Läpit irti veneestä. Jep. Mä oon päässyt tänne eikä ikinä, jos mä kuolen täällä. Miks sä menet veneellä niin lähellä jotain swampia, että liitsit hyökkäisiin? Koska mä menin... Ei se kaa tota mun venettä toi... Tota... Ei se rikko se! Ei vitsi, mä jäin tänne jumiin nyt. Tota... Tää oli joku paikka, mihin mä olisin mennä. Kattoon, tutkimaan. 122 iski. Ei, älä vaan myrkytä mua. Ei mä myrkyty. Ei mä kuolen tänne. Mistä näitä tulee? Toi ei onneksi oo kauhean kaukana siitä Elderin teleportista. Niin, pitää vaan mennä veneen. Pitää mennä swampin läpi. Niin. Aaaa, mä kuolen, kuolen. Vittu saatana. kuolen. Kustaa tuu tulla. Peli on oikein kiva välillä. Tää on kyllä yhtä tyhjän kanssa tää pelailu tällä kertaa, tai tähän asti, kun ollaan vaan kuoltu koko ajan ja haettu kamoja ja etitty sitä kauppiasta. Miks te ootte vaan kuollu? Why are you dying? Vaikea peli. Vaan varmaan menty paikkoihin, mihin meidän ei pitäisi mennä. Kun nyt meillä on ollut swamp vaikea biomi, missä me ollaan käyty, ettei oo niinku sen puoleen. Poison resistance potioneita. Joo. Joo, poisoni on käynyt pari kertaa kohtaloksi täällä. Siksi meillä onkin tuo fermentteri täällä, että pitäis tehdä niitä pottuja. Mitä siihen tarvii, että voi tehdä semmosen? 10 hunaa ja 5 tistleä, 1 näkihäntä, 10 hiiltä. Okei. Okay. Vaan mun kamat taas. Vitun ploppi! Ei, se on poisoni. Ei helvetti, te ootte laittanut taas näitä tavaroita minnes. Mä sanoin justiin Teesu Karhulle tossa, että mä en jaksa, mä laitan nää ihan mihin sattuu. Mä oon laittanut niihin turhiin bokseihin, mitä on nimettömiä siinä keskellä. Niin, niin se on nimeä, se on meidän syys, niin se on nimeä. Ei voida tietää, mitä siihen pitää laittaa. Ne on yleisiä niin, bokseja, jotka no, ei ole nimeä. Oli tuolla sellaisissakin, missä on nimi, niin jotain. Joo, se on varmaan sitten ton meidän P-sukalla. Joo. Joo, mä oon laittanut sen, tosiaan. Fiilispohjalta. Mennyt uudelle mantereelle niinku vikingit aikana. Jep. Ja me teetään tosiaan sitä kauppiasta tässä. Aika lailla kaikki tän, missä me ollaan nyt pyöritty, niin Black Forestit on käyty läpi. Joo. Meidän pitäis muuten päivittää se kartta, me ei muistettu tehdä sitä. Onks joku käyttänyt hakkuu täällä sisällä? Ei. Miten? Täällä on hävinnyt lattia lautoja nimittäin. Ai. En tiedä mikä. Varmaan joku... Veikkaan taas tota meidän peesukarhua. Mä veikkaan, että se oli hurrikaani. Mulla tulee aina pienemmästäkin, mulla tulee 100 kilon painosta tai tankosta, niin tulee tohon käden tonne sisä... Mikä tää on? Kämmeneen, missä on noi... Vähän niinku rystysen toisella puolella on noi kohat, niin sieltä repiytyy toi iho aika usein. No mut sehän kuuluu asiaan, se vaan tapahtuu riittävän monta kertaa, niin se kovettuu se iho siitä. Niin ei se... Ei se silleen kovetu, se aina repeytyy uudestaan. Ja kun laittaa ne remmit, niin sitten se ei repeydy, niin mä en näe, miksi niitä voisi käyttää. Ei herran jumala, mitä softailua. Tossa, sulle ei kato tossa nyt vaan forkut kehity ollenkaan. Koska mastavetohan on tunnetusti forkkuliike. Mä veikkaan, että saan paremmin kehitettyä kaikkia lihaksia, kun mä saan tehtyä noin sarjat loppuun asti. Eikä jää siitäkin, että mulla tulee käsi aukeaa.
onhan siinä tietysti se, että jos sä ajattelet, että normielämä hyötyy, niin sit siellä niinku saisit niitä forkkujakin kehitettyä samalla, että siellä normielämässä käytä niitä remmejä. Jep, mä kuolin taas. Mihin sä nyt taas kuolin? Mä uin. Mä en tiedä, mä en tiedä, yhtäkkiä vaan lähti kaikki enkät. Se oli varmaan toi vitu ilmoittaa, kun puri mua kerran. Teillä ei oo niitä pottuja. Mutta kun ei ollu kiinni siitä poisonista tällä kertaa. Oli puhtaasti geeni. Ja kamoista. Ei oo mitään kamaa, täällä ei oo enää mitään kamaa, mitä ottaa päälle edes. Ei juu, no ei ihmekään. Peesukarhu on tyhjennyt meidän varaase ja armorilaatikonkin. No, kuolee koko ajan. Focus man, focus. I said empty your mind. Kuolee tässä saakeli kauppias jostain, niin mä vaan voin tehdä ton veneen vissiin. Missä meillä on random boxit, johon heitetään kaikki mahdolliset? Mitä tavaraa? Ihan kaikkea. Siis nyt mie tein nää sille, että voitte lajitella ne koska. Hei, sä et nyt ymmärtänyt kysymystä, missä on se boksi, mihin heitetään kaikki randomit, että sitten sä voit lajitella ne sieltä. Hei, mie en rupee koko ajan tekee sitä. Ei. Ei täällä oo nyt random boksia. Me tarvitaan sellainen heittoboksi. Siehän voit tehdä tonne talon ulkopuolelle. Mä se just tehdä taas samaa. Ei, sotapojat näin voi. Yksi asia, mitä mä oon huomannut omassa elämässä tai omassa työssä lähinnä, isoin semmonen, joka aiheuttaa harmatehjuksia ja vaikeuttaa elämää, on se, että ei ole järjestelmällinen ja ei osaa niin kuin, laittaa asioita tiedostajaa semmoseen hyviin paikkoihin, kun aina on hukassa. Ihan sekaisin. Olen huomannut saman asian itsekin. Saaristavakojen luonnosta on semmonen. Hallittu kaos on toinen nimeni. Mm. Siihen voit opetella siihen. Mä en voi koskaan niin kuin, olla samalla tasolla kuin semmonen, joka luonnostaan niin kuin, järjestelmällinen, koska se on aina se sama asia, jos mä yrittäisin olla ekstravertti. Ei se oikein käy, koska mä oon introvertti. Voithan mutta se on vaan vitun kuluttavaa. Niin, nimenomaan, että se kuluttaa sua. Se ei luonnosta. Niin, se kuluttaa sua. Mut kun siellä voit valita, että missä sä oot järjestelmällinen, ei sun tarvi kaikkea tehdä järjestelmällisesti. No jos siellä näet, että joku asia menee helpommin, jos olisi järjestelmällinen. Kyllä mä aina yritän olla, mutta sitten tulee jotenkin semmoisia, että ei jaksa, koska se on aina silleen, kun pitää tehdä joku semmoinen, että onko järjestelmällinen vai ei, ja sitten ei jaksa tehdä, ja sitten on helposti silleen, no en jaksa tehdä. Mutta noissahan lukee esim. Noissa laatikoissa, että mitä sinne menee, katsot, minulla on tätä, laitat sinne. Mä oon kyllä laittanut sinne ihan oikeita, tai silleen, kun niissä lukee sen, niin ne on aika helppoja. Mä pian mun kamoilla. Toivottakaa onnea. Onnea. En toivota. Tarvi onnea, vaan tarvit tiedäkö. Taitoa. Mä en oikein tiedä, mitä meidän pitäisi saada swampilla pyöri. Niitä semmosia swamp key houseja vai? Niin, ja sieltä pitäisi kaivaa kuparimiekka. Eiku, miten se menee? Eiku, siihen taitaa tehota ihan tuo normi perushakku, niin sillä vaan hakataan sellaisia trash pileja, mistä saa ironia. Trash pileja? Well, god damn. Pitäisiköhän mun tehdä toinen tee. Onks terveellistä juoda 2,5 litran teetä samana iltaan? Totta kai. Teet tee. Teen. Hyvä. Mikä parasta, että voi käyttää samaa kuppia. Oho, aika rebeliä miusta. Ei tarvi tiskata. Jep. Meillähän olis tosiaan tiskikonekin, mutta se pitää täyttää. Ei se oo mitään yksinkertaista. Ei vaan se pitäisi asentaa kiinni, mikä on yksinkertainen homma tehdä, mutta kun vakuutus ei korvaa, jos ei sitä tee. Mä olikin itse laitoin. Siis astianpesukone. Niin. Jaa. Pyykinpesukoneenhan saa laittaa itse, koska se on märkä tilassa, mutta tiskikonetta ei saisi laittaa itse. Eli jos siellä vaikka joku putki vuotaa ja tulee vesivahinko, niin sä korvaat itse eikä vakuutus ota siihen mitään kautta. Okay. Jihaa. Jaa, toi ploppi tekee tämmösen area damage poison jutun. Niin, eikä elä helvetissä tappele sitä vastaan. Emme tää mikä täällä on? Mikä täällä on? Ei peesukarhu tappele täältä suolta nousee joku hirviö, joku iso hirviö. Se on se entti tai mikä helvetti liittyy. Juu. Vitsi, tää on pelottava. Täällä arvokkaita kokemuksia ja
elämä. Mä en tappele täällä mitään vastaan, mä yritän vaan hakea mun kammat ja mä juoksen täällä kaikkia vihollisia pakoon. Try to survive. Vainutta vähän pahalle. Täällä on niin paljon vihollisia joka paikassa. Vittu, täällä on paljon vihollisia! Ei mä kuolen! Mene hyvä! Ei mä kuolen! Vittu! Mä poistan tää peli, vaan jakset tota enää. Kohan nukuttais tää yö tässä, niin olisi paljon helpompi mennä. Nukutaan. Sano tota, yks hyvä syy sille, minkä takia sun kamat on siellä. Mä oon niissä kauppias. Sieltä suolta. Mm. No suolta en mä... kautta meren keskeltä sieltä suun läheltä. Siellä oli joku semmonen rakennus. Ja sitten mä menin kattoo sen ja lähempään ja sitten mä jäin jumiin siellä ja sitten mun vene tuhottiin ja mä kuolin. Oh my. Ymmärrän. Siinä oli jo monta vähän sellaista niinku tavallaan hyvää syytä. Otan lisää juotavaa. Siis tuolla Swampilla oli niin paljon vihollisia. Siellä oli bloppeja, straukereita, skeletoneita, sitten freittejä, ilmatoja. Kaikki siinä ympärillä. Ihan niinku helvetisti vihollisia. Sinne ei olisi kannattanut mennä. No ei vissiin. Motivaatio on erittäin matala. Tää nyt on aamuja. Nyt mä palaan täällä. Tää peli yrittää vaan tappaa mut koko ajan. Nyt mä kuolen. No ei, 5 HP jää. Mä haluaisin oikeesti nähdä, kun sä yrität pelata jotain oikeesti vaikka peli. Voisi olla huvittavaa katsoa sillä vaikka striimissä, kun sä hajoilet ihan totaalisesti, kun sä kuolet koko ajan samalle tyypille. Just. No niin, onko täällä? Ei! Oliko sä ykkös? Mitä vittua sä vaat? No. Mm. Hello, hello my friends, I'm here. Peli olisi paljon helpompi, jos saatais ensinnäkin teille ne kupari itemit. No mulla on kupari body. Mulla on mitään kuparikamaa, paitsi tää kirves. Onko teillä nyt ruokaa tarpeeksi? Ei oo mitään. Ei. Minulla on stonea ja haen tässä puuta, et saahan nuotio tehdä nyt kunnolla ruokaa, haetaan ne kamat ja tuutte kaivaa kuparia sen jälkeen. En mä nyt satana jaksa mitään kuparia ruveta kaivaa. Kestää 1000 vuotta saada teillekin ne kamat, jos yksin tekee sitä. Mä nyt sinne niitä heittele. Roskaa täällä. Älä pasko siellä. Pystyy roskaamaan meidän mökissä. Ympäristön paskaa ja... Arvoita miltä mä oon tästä pelistä. Hyvä. Tuliko se siihen mun syliin tehdä? Hyvä paska. Sä oot vaan turhautunut. Niin johonkin, kun se on kuollut viimeiset 5 tuntia koko ajan. Onks teitä mitään mieltä vaan sun kokkauksista? Juus. Sitten nyt vielä palaa. Se on nyt olen räjähtävä oksen. Mä kuulette sitä tätä, mutta tää tekee se ääni. Se... Mä löysin uuden puolen tästä pelistä. Mä uskon, että mä herään tästä uudestaan, tästä sängystä. Mihin me ollaan menossa? Hakee ne sun kamat. Haetaan mun kamat. Nukutaan kyllä tää yö yli, koska... Yötä on ikäviä. Kuinka nopea animaatio puukolla on lyöty? Älä nyt sitä pöytää. On trolli. Eikö se automaattisesti käänty sinne päin? Ei kene. Mitä vittua tapahtuu? Tässä otti mut palamaan. Sä toi tower sieltä, niin se pystyy työntää paremmin. Nyt se sammuu. You feel cold. Miks on mennä sinne? No kattokaa, mä en oo enää nakupelle. How you like me now? Huh? How you like me now? Nahkaharska. Täällä on vihollisia. Kuka ei sano mitään. Ei meidän tarvi, kun noi ampiaiset hoito. Ai joo. Mennään teleportilla sinne Elderille. Joo, mennään teleportilla. Niin missä ne kamat on? Mä näytän sulle. Tuolla. Etsä kartassa. Eli Elder kakkoseen siis mennään. Juu. Oho, se teki 30 damagea vaikka torju. Oho! Aika nopeasti iskee toi. Jep. Ei huono. Oh oh.
Älä nyt kuole sille. Iski nyt perseeseen sitä vaan. No kun se pyörii ympyrää. Oispa nuoli. Siis tähän saa tehtyä puukolla tosi paljon damakea. Niin saako puukkoa, se on heikkous. Onko? On. Ai. Luotan tohon shieldiin liikaa, jos se tekee kyllä. Moro moro! Helppoa. Sä menit sen perseen sisään. Sukelsi sinne ottamaan ne tavat. Ah, my money. Sitten mennään eteenpäin. Peesukarhu on paska tässä Valheimissa. Ai sellainen kommentti oli. Ei vaan, se oli mun oma kommentti. Tämän päivän näytökseen koko. Yllättyneet nostaa käden ylös. Jep. Yritätkö sä hypätä sen päälle? Jep, mä haluutin ratsastaa sille vastaan. Vielä kun joku fiksu heittää se eikityyri, joka ei heittänyt sitä tuolla kotona, kun me kukattiin. Niin, olisi tosi fiksua, jos joku se heittäisi. En tiedä, kestä sä puhut, mutta... No mulla ei se latautu näin. Mitä sä teet? Mä kiipeilen. Voin niin liukasta, että tää välillä ottaa kädellä maa. Mitä tää on ihan ylivoimainen tää puukka? Kato kuinka kauas tää lentää, kun tää yrittää lyödä. Onko vielä pitkä matka ruumiille? Ei oo pitkä. Ensi kauas. Se on tota... No on siinä vähän matkaa, pitää mennä veden yli. Veden yli? Joo. Miten se noin helvetin pitkälle oot mennyt? Mä etin sitä kauppiasta. Tässä on päivät on lyhkäsempiä kuin yöt. Ei oo. Sieltä sitä... Tiedosta itse. Niin. On komea mökki tää. Tiedän. No tähän pitää tehdä vene. Nyt tehdä jollain ja mennään tonne... tänne. Sitten tekemään. No niin. Heippa! Moro. Oli hauska tuntua. Ehkä te kahdestaan pärjätte. Ei kun okei, mä haluan teidän apua. Ei, en halua mennä yksin sinne! Tuu hakee mut. No tää käänny. Varmaan opettelet ajaa ennen kuin haet jengiä kyyt. Varmaan opetellaan ajamaan. Tiitiritiin. Laitoin teet pöydälle. Teet pöydälle. Like a dum dum. Like a dum dum. Tuolla on maailman hitainta kulkee mereen, mutta jollalla. Mitäs tarvii, että saasit sen kunnon paati? Se on jällyten takana sitten varanko. Älä jaksa, kun mä en oo näppiksen. Nauloja, finewoodia, deerhidea, resiiniä. Tästä voi uida tänne jo. Jos mä käännyn vähän. Varmaan haetaan... ovelta asti. No kun tää tulee niin hitaasti sinne. Mä oon mikään rahvas. Mä näen, että mulla on... rollipulli. Varmaan vituttaa, kun enää mihin ajaa. Onneksi mulla on kamera mun niskan takana 10 metriä. Kohta sulle ei enää purjetta. Et vitsi. Tää menee rikki helposti, kun ne tuhosta heti. Mä laitan niin noobille, kun mulla on tää varustus. Toisaalta jotain tätä hirveästi erilaisilta kuin turamuskan varustus. Onko sä turamuskan huono kypärä? Se näyttää samalle kuin tää mun kypärä. Toi letter keippi kuitenkin. Onko se kuparikeippi? Missä on sun kamato? Siellä on niinku vähän sisämaahan, ei hirveästi. Pingaan ne sun kamat tuurilla, ne on apaa tossa. Oota, katsotaan. No aika lähellä, mä heitän siihen tarkaan. Tossa. Mä katson näin, että sä oot pyörähtänyt tuolla. Joo. Mulla oli hirveä panikki, mä juoksin niitä pakoa. Mä saisin videolle. Te näette sitten videolla. Miks sä menit sillä sun potskilla tonne suolle, jotka tonne alapuolella olevaan metsään? Koska mä näin siellä jonkun hienon rakennuksen. Aha. Toi vaarallista, että meidän alapuolella on tommonen valas. Valas? Jep. Twitchia. Ei nyt oikeesti ole sekin hölmä. Tää on kumman ukoista, kun teidän ukkojen päät meni tällä alas. Vittavan näköistä, kun sä vaan heittelet tavaraa pois paikasta. Totta kai. Mä heitän nyt takaisin sulle. Vittä läheit. Oi helvet. Oho. Onks mä fiksuna panon veetä? Sit kun te ootte tollasia isoja poikia, niin voitte... Kun lähetään takaisin, niin... ottaa inventorin täyteen kuparia ja tinaa. Ja sitten on helpompi katsoa siellä...
beississä sitten tehdä ne armorit teille ja sit voidaan mennä suolle. Mä näin, näettekö tuolla tommosen rakennelman, niin mä näin sen ja mä menin sinne. En näe. Katsot väärään suuntaan. Varmaan kerrotaan mihin suuntaan pitäis katsoa. Minne ollaan menossa. No niin, nyt tulee kuivaa tietenkin. Oo, tulee hiilimato perässä. Ajat vaan, elää pysähdy. Mutta mä parkkerasin tähän aikaisemmin tähän rakennelmaan. Eikö siinä ole mun vanha jolla? Jätäks se niille ruokaa? Heitä. Hämäys. Itse asiassa se oli Diira. Tossa vasemmalla on sitten tuonne entti. Vasemmalla entti. Ei mennä sinne. Juu. Mä halusin kyllä nähdä sen. Nyt vaan otat helvetin äkkiä nyt, ja lähet. Ei toi oo oikee, toi on väärä. Meillä on kaksi näitä, niin... No missä se oikee on? No se on tuolla sisämaassa vähän ei matkaa. Ei vittu. Tossa. Voidaanpa tehdä tähän joku sänky. Tässä on katos. Ei, se tulee tänne! Ei vitsi! Jos toi ei vitsi! Tipui alas. Mitä toi ilmato puree tätä vaikka mä oon liikkeessä? Missä se on? Tuu pois sieltä. Tän takia helvetti elää ikinä mee ali. Mä kuolen. Ei mä kuolen, moro. Mistä sun kama tohti? Siihen voit ottaa tää vittua tapaa. Onko ollut niin monta kertaa, että tiedän. Kysymys ne. Kuuluu, mitä kamoja sulla jäi tuon? Hyviä kamoja jäi tonne. Kuparikamat ainakin. Niin oliko ne kuparia? Kaikki parhaat kamat jäi tonne. Oli. Siellä ei kaikki ole kuparia, mutta mulla oli chesti kuparia ja level 3 tai 4 trollihaidea ja muuta kamaa. Ihan täynnä ilmentoria. No ei ne nyt niin arvokkaita. Pitäisköhän mun koittaa hakea ne sieltä. Kokeile. Siellä on kyllä mun kamppu. No sit onkin syy mennä sinne joskus. Pääsen kohta pois suolta. Kuoletteko te kaikki sinne? Jossa... Ei. Kai mua on yksi freitti ja bloppi ja... Kaksi ilmatoa ja enttiä. Kuurankoata hengiltä. Juu ei. Plus kaksi paukeria. Juu ei. Täällä on taas mun tota niin spawni. Eiku toi... Mä oon kuollut tännekin. Mä oon kuollut tosi moneen paikkaan. Onks täällä luurankoja ja grailingien taistelu justiin menossa? Mä vaan laitoin ton freitin tappaan kaikki muut. Haha, täällä oli vähän ruokaa, jes. Ei, täällä on freitti. Onks toi freitti nopea? Ei. Ei. Kunnon väistelyä, kun ei ole mitään haarniskaa. Kaikki on vitsi mua vastaan, freitti on takana. Ei, mä menin veteen, se oli freitti ja 3 HP taa, mitä käy persukarulle, ei vittu. Miten käy persukarulle? Mikä tilanne, huhhuh. Mä vielä elossa, mulla on 3 HP. Ei, että mä aistaa. Miksi ette mitään tämmösiä saakelin mäkiä, mistä ei niinku pääse ilman tota... Ei, mä kuolen. Oi sua. Ei 60, still alive. Ei, tästä tulee kyllä hieno video. Hieno pakeneminen. Täällä on... mä löydän mun hautakiviä joka paikasta täältä. Tänne. Mä en tiedä millä mä pääsen täältä takas sinne. Ei. Okei, hei, nyt näyttää hyvälle. Onko mä nyt yksi? Mä selvisin. Me ollaan voiton puolella. Saan pian mun kamat, kun mä saan tehtyä tänne joku veneen vaan. Ei, mitä mä, mihin mä tein tän veneen? Väärälle rannalle. Mä ois kattonut. No, mä kierrän täältä jostain. Tyhmän näköinen toi nekki. On. Rakkaalla lapsella on monta silmää. Mun tulee mieleen Lilo ja Stitchistä joku. Kai sulla on muuten sit riittävän tyhjää, että sä pystyt ottaa juosten ne sun kam. No, pitää heittää... Tää... Vitsi kun tää veneeseen voi heittää tavaraa. Mä heitän tohon rannalle jotakin tavaraa. Mä en vaan osaa heittää mitään pois, kun mä tämmönen. No, heitetään sitten pois. You know better. Mä en vaan raski heittää mitään. You know Peter. You know Peter. Mä oon tollaista turhaa roinaa, jonka saa tehtyä minuutis sit, jos tarvii. Hei, siinä on mun joku hautakivi. Eiku se on turamoskaa. Mä oon nähnyt koskaan näin hienoja pikselivatsalihaksia. Ne on kyllä komeen miehkkäät. Oh. Oikeata pixel arttia. Oh. Mäkin haluisin tommoset pikselivatsalihakset. Ahistaa. Se on muuten just sellainen ploppi tossa rannassa tässä kohtaa. Mikä sinua ahistaa? Tässä kohtaa tossa vähän oikealla. Oha, mä poistin vaan sen merki. Hiertääkö nibusissasi? Hiertääkö nibusissa? Onko sinulla? Voi heittää sulle eiktyyri vai onko sulla vielä? Ei.
sit vaan. Ja mulla on ilmaton heti peräs täs. Onne. Floppi. Tää oli floppi. Jesse lähti sun perään eikä mun. Ei vähän löydä niitä nyt täältä, kun ne ei näy kartas enää. Miksi ei näy kartas? Mä otin se vaikka pois sen merkin. Moni retardi. Täällä on tämmönen swampki juttu. No, mutta se ei auta meitä tässä tilanteessa. Eh. Kakski. Mihin mä kuolin? Kolme. Täällä... Ei nää tuhoa nää ilmarat tän laivan. Ei, ei lähde pakoon. Joudun lähteä pakoon jo. Juokset tota tonne pohjoiseen päin. Siellä näyttää normi tota... normi mettää, jos sä saat me sun kam. Joo, mä yritän vaan löytää se mun hautakiveen jostain. Tossa. Mä en vaan voi kääntyä takaisin sinne päin, koska... sit mulla on vastatuuli noita ilmatoja vastaan. Mä voin kokeilla, jos mä pääsen sinne päin ilman, että... joutuu mennä vastuun. Mä sain lähes kaiken, ihan kaikki. Vit! Mä kampukoin niitä jouskareilla. Oliko sulla nyt taas sillä lailla... ei vitu ente! Niin... on mulla aina. Mut miksit sä tyhjänny sitä? Mä tein, mä malta. Mä pystyn. No mitä sulla on sellaista, jota sun piti säästää? Jotakin leateria jotain, tosi paljon. Voi vittu. Mä tein, mulla on luvanne, mä pystyn heittää jotakin pois. Mikä oli koko homman ideaali nyt se, että tiedäkö, heität kaiken pois, että sä saat vain juoksusta napattua ne sun kamat ja jatkettua matkaa. Jep. Ei oo se rantaa pitkin. Missä se taksi tulee? Missä se näet joku laiva? Heh. Ai, sä katot toiseen suuntaan. Tapon ori suuntaan. Takaisin sinne mereen. Heittää toisemman mereen. Tehti kummakin. Ai, se on tommonen vikinkiveni, mutta se on semmonen iso. On toi hieno. Kaleeri vai? Se on, joo, semmonen iso. Kaljuuna. Kaljuuna, joo. Jaksatteko uida tänne? Ette tiedä. Ei, mä hukun. Mä kuolen, mä nauran. Ses. Kuuluu vaan vain pulin ääni. Mulla on swim level kuitenkin 10 jo. Oho. Sä nyt istuu sinne, mäkin tuu istua. Mä en mä nyt taksin kyytiin istu. Hevosen pää. Tän on hieno. Mikäs pojat matkalla? Baari. Onks sun mitään juotavaa tässä pohjassa? Storage. Hei, täällä on storage, mä voin heittää tänne kamaa. Niin kun mä lähden. Jotta sulla on jotain kamaa. Älä heitä mitään turhaa, kun mie laitan tinaa sinne. Okei. Okay. Se on puuta. On kiva, jos nuo iilimadot vaan ei seuraa sitten. Kun olisi jouskari, niin voisi hommautua niistä eroa. Mie käy hakee eka miunkamat, kun minulla on nuoliakin mukana. Niin... juu. Ootsä, haluatko tehdä tota niin, tohon sängyn kanssa? Tuon vasemmalle? Ei. Okay. Ei helvetissä. Se on Gotlanti. Kato vaikka karttaa. Gotlanti menossa... ei oo yhtään noin masentavan näköinen. Me ollaan mennä Suomeen. Se on noin masentavan näköinen. Vasemmalla on Ruotsi, oikealla on Suomi. Ahvenanmaalla on tota... Leviathan. Vaasa on apaa tossa. Missä se? Ei kun Vaasa, kato. Tuolla. Se Leviathan. Niin, tuolla. Missä ne sijun kamat on? Tossa. Mun kamat on tossa Leviathanin toisella seinällä. Mulla on aika lähellä Seinäjokea mun kamat. Vai kuinka monet kamat tuolla helveti suolla? Siellä on yhdet vaan, jos saa ne kaikki kovat niin. Tai hyvät kamat. Tai no siis, jos meidän president Peesukarhulta kysytään, niin... kaikkihan ne on hyviä kamoja, kun sillä on esimerkiksi ollut peuran nahkoja siellä. Ja kiviä. Kiviä. Täällä on puitti täällä vedessä. Tää on täynnä tää mieri kaikkea krääsää, kun me ollaan heitetty tänne. Onko hyvää kamoa? Ei vittu. Me ollaan inventorissa paskaa, niin... Me ne on ainut. Te ootte kummakin just tollasia. Me ollaan hölmöläisiä. Pakkohan oli safkaa ottaa mukaan, että... pidetään safkis tässä nyt. Että jaksaa purjehtia. No niin. Mitä sä ajatet mulle kivit? Sä tarvit niitä. Haluat sä upottaa? Mielestä... tuolla näkyy joku ruumis oikealla. Siellä on paljon ruumiita. Ei oo niitä ruumiita.
Mä kuollut monta kertaa. Kun ne vitu iilimadot tulee, niin ei me päästä karkuun niitä. Koska mie en halu tuolla rannassa on helvetin vaikee kääntyä tällä. No, vetää sitä niinku tonne vasemmalle tätä rantaa pitkin, ja sitten mä hyppään jossakin kohtaan, missä on lähellä ranta, niin mä hyppään pois. Ja sitten mä juoksen vaan pohjoiseen. Toivon, että siellä pohjoisessa päin oli normi mettä. Fiilispohjalta ei toi nyt kauaa enempää voi ainakaan kestää toi swampi. Tää on sit tällainen hit and run juttu, että hyppäät pois. Juu. Lähepä. Heippa. Heippa. Siinä on se Leviathan, niin se Leviathan niinku... Käydäänkö me hakeen ne siunkamaat nyt? Vittu! Kuolee ne. Sanaa. Häh? Vittu. Mihin? Halusin ottaa sitä hunajaa sieltä, jos sitä jäi sinne. Ja mihin siihen? Hunajaa? No kun mä halusin kaikki kamat ja siihen kaksi tilaa ei ollut. En mä osaa no, tätä. Osaat, mut kun sä oot pitää... vaan helvetin vaikeeseen paikkaan mennä. Sulla pitää olla tyhjä inventori, kun sä menet hakeen niitä kamoja. Niin silloin sä saat ne vaan juoksusta otettua ja sun ei tarvitse valita mitään erikseen. Nyt saakeli mä homman ne. Moneskohan kerta? Voiko sä jättää mulle jotakin ruokaa, niin mä saan... Mä vaan syön yhden suullisen, niin mä saan vähän staminaa. Mutta vaan yhden, niin... Helvetti, kun piti niitä hunajia jäädä ottaa. Miksi ei tää voi ottaa kaikista parhaimpia kamoja sillä, että se jättää kaikista arvottomammat kamat sinne? Joo. Okei, nyt mä vaan juoksen ja otan, koska kuitenkin... Niin missä ne kamat nyt on taas? Tuolla. Se käy silleen, että vaikka sä jäisit sekunniksi ottaa jotakin kamaa sillä, että sä kerkisit niin sekunniksi ottaa joku lisäkamaa sieltä, niin siinä on kuitenkin joku traukur perässä ja sitten se kerkee lyödä. Niin sen takia sä menet sillä tyhjällä inventaarilla, niin se ei edes kysy mitään, kun se vaan ottaa kaikki. Juu, no nyt mä teen niin. Oho, vittu. Hei. Otin mun perään se Ilmaro. Älä nyt vaan pure mua. Hyvä. Hyvä, että on sun perästä, niin ei. Hei, tässäkin on Ilmat. Rupee pureen tätä laivaa ihan just. Me ollaan nuolia. Pääsinkö mä hyppää sinne tästä? No. Pääset varmaan. Sokaa, että tulee joku traukur, mä en näe. Ja nyt pitää lähteä. Nyt pitää vittu lähteä täältä. No. Tuu nyt saatana. Nyt mennään. Huuhuhu, mä sain ne. Miksi mun jouskari on? Hengaili. Vaan hengailit siellä rannalla. Ei mä otan kamoja päälle. Ei mulla jouskari enää. Siinä on muutama ilmat. 4 ilmat on perässä. Mä menen istumaan. Oli niin jännittävää. Saatiin vihdoinkin mun kamat sieltä. Okay, se vaatii joku uudenlaista tekniikkaa näille viikingeille ja tämmösen kunnon lain. Se on se enttikin. Niin. On taas voittu kiusata sitä ampua sitä täältä veneestä jouskarilla. 100%:sesti se olisi tappanut meidät. Okei. Okay. Se olisi tullut tän laivan lähelle ja tuhonnut. Mutta jos me ollaan riittävän kaukana täällä vedessä, sitä niin, ammutaan sitä. Koska... Mut kun sitten se lähtee karkuun. No. Kun se ei pääse akroontuu tarpeeksi tähän, niin sit se lähtee karkuun. Joo. Saatin kamat, kaikki on hyvin. Kaikki on hymyilyttää. Opitko tästä nyt mitään? Opi. Jut sä mitään oppii. En niin. Saakeli. Mut ei kyllä oikeesti oo tällä mantereella yhtäkään Black Forestia, missä ei oltais käyty aika pitkälti koko paska. Ei saa kyllä pitäkään mitään tänä yönä valheen video. Kaikki pitää. Leviathan. Pitkä aika on tullut saakeli. 8 päivää. Niin, me ollaan ootettu. No se on kiva, että kun sanoo, että on oottanut, niin tulee motivaatiota tehdä. Koska tuntuu, että kukaan ei kato edes niitä. Kuka kato edes niin? Siellä on aina joku 1000 katselu. Ei sata. Sata. No aika lähellä. Jos olisi 1000, niin se olisi aika kiva. No niin. Lopetetaan siihen sitten. Ensi kerralla lisää. Kyllä. Jeps. Ei muuta kuin hyvää yötä.